No niin, Sitran asiantuntija Kalle Nieminen. Sä oot saanut tämmöisiä nimityksiä myös kuin johtava kokeilija, kokeiluhörhö ja mikäs innovaatiokilpailunörtti. Ja juuri sen takia nyt haastattelen sua vähän kokeiluihin liittyen. Kerro nyt aluksi lyhyesti, mitä kokeilut on? No yksinkertaisuudessaan kokeilut on tätä. Sä kysyit, että mä käärin oikein hihat, mutta kun puhutaan kokeilukulttuurista, niin kääritään hihat. Se on tekemisen kulttuuria uudella tavalla tekemistä. Sitä, että päästään ikään kuin tämmöisestä suunnitteluyhteiskunnasta tekemisen yhteiskuntaan, kokeilevaan yhteiskuntaan, jossa asiat viedään käytäntöön ennen kuin ne pohditaan ja suunnitellaan läpi ja opitaan sen käytännön kautta lisää. Uudella tavalla tekemistä, joka sopii tähän maailmanpäivään. Okei, no musta tuntuu, että aika paljon nykyään niin kuin hypetetään näistä kokeiluista. Niin kannattaako kokeiluita nyt sitten tehdä ihan kokeilujen ja kokeilemisen itsensä vuoksi vai millaisiin tilanteisiin nämä kokeilut sitten sopii? Niin, no ei tietenkään kannata tehdä vain kokeilemisen vuoksi ja hypetetään, mutta mun mielestä ei missään nimessä hypetetä turhaan. Ehkä kuitenkin on niin kuin siitä hypetyksestä muutama asia on tehtävä selväksi, josta yksi on se, että kun puhutaan kokeilukulttuurista ja varsinkin niin kuin kokeilukulttuurista julkishallinnossa, niin meidän täytyy tehdä erottelu muutamien erilaisten kokeilujen välille. Et me ei voida sekoittaa paljon julkisuudessa olleita laajoja yhteiskunnallisia niin sanottuja systeemisiä kokeiluja, kuten perustulokokeilu tai koulumaailmassa tehtävät laajat kielikokeilut tai niin poispäin. Taas sitten tällaisen nopeasti tehtävien organisaatioiden sisällä, vaikkapa organisaatioiden sisällä nopeasti tehtäviin niin kuin toimintaa kehittäviin kokeiluihin, joita pystytään tekemään päivissä, viikoissa, kuukausissa. Ja samaan kenttään mä pistän sitten sen kokeilevan kansalaisyhteiskunnan, jossa me tuetaan sitä, että meillä on elävä kansalaisyhteiskunta, elävät kaupungit, jossa kokeilen kehitetään. Ja näitä laajoja yhteiskunnallisia kokeiluja, tämmöistä kokeilevia organisaatioita ja kokeilevaa kansalaisyhteiskuntaa ei pidä sekoittaa toisiinsa. Ja mä luulen, että osa tästä hypetyksestä on sitä, että välillä nämä menee sekaisin. Näissä molemmissa liikkuu eri budjetit, niissä liikkuu hieman eri tavat kokeilla. Eri kokeilut on eri laajuisia näillä kentillä. Mutta sitten toisaalta toinen asia siihen, että no, minkä takia me ei missään nimessä nyt hypätetä liikaa tällä hetkellä uudella tavalla tekemistä ja kokeilevalla tavalla tekemistä, on se, että haasteet, joiden kanssa me ollaan tekemisissä, on hyvin erilaisia kuin ennen. Ne on nopeasti muuttuvia, ne on verkottuneita, on ikään kuin ei kenenkään maalla, ei ole enää yhtä organisaatioa, yhtä ministeriötä tai yhtä virastoa, jonka alle joku tietty haaste, yhteiskunnallinen haaste menisi. Vaan nämä haasteet on, kuten sanottu, monimutkaisia, nopeasti muuttuvia verkottuneita, ja silloin me tarvitaan uudenlaisia tapoja toimia näiden haasteiden kanssa, ja kokeilukulttuuri on näistä yksi, ei varmastikaan ainut. Yhtä lailla puhutaan tänä päivänä paljon avoimesta datasta tai palvelumuotoilusta, käyttäjälähtöisestä suunnittelusta, ja tähän samaan kenttään menee kokeilukulttuuri. Joo, okay. No hei, millainen on sitten hyvä kokeilu? No, hyvä kokeilu on ainakin se, että lähdetään jotain tekemään, se jo vie usein pitkälle. Ehkä mä jakaisin sen niin, että hyvässä kokeilussa on kolme vaihetta. Ensinnäkin täytyy tietää, mitä kokeillaan. Eli ihan mitä vaan ei kannata lähteä niin kuin suinpäin kokeilemaan. Ja itse asiassa se on sen asia, mihin mun mielestä tänä päivänä entistä enemmän pitäisi kiinnittää huomiota. Että me ymmärrettäisiin paremmin, millaisten haasteiden kanssa me ollaan tekemisissä. Ja sitten käytettäisiin sitä meidän selvitys- ja tutkimusaikaa siihen, että pohditaan, millainen se haaste on, mihin kaikkeen se liittyy, millaisia syy-seuraussuhteita, kausaalisuhteita sen haasteen sisällä on nyt ja tulevaisuudessa. Ja sitten pohdittaisiin tarkkaan, mitä kohtaa me sieltä haasteesta lähdetään ratkaisemaan milläkin työkaluilla. Eli ymmärretään, mitä kokeillaan, mitä ongelmaa lähdetään ratkaisemaan, mikä se meidän ratkaisu on, ja sitten lähdetään kokeilemaan. Ja asetetaan sille kokeilulle sitä kautta tavoitteet. No sitten toinen vaihe on se, että tehdään se kokeilu. Yksinkertaista aloitetaan tekemään, eikä suunnitella jälleen kerran. Mun mielestä hirveän tärkeä on se, että sovitaan kokeilulle alku ja loppu. Kokeilut loppuu jossain kohtaa, jolloin pysähdytään, mitataan, mietittiin mitä tehtiin. Tehdään mieluummin pienesti kuin kauhean suuresti. Hyvä nyrkkisääntö on ehkä se, että kun olet suunnitellut jonkun kokeilun, niin ota sitten sekin puolet pois ja tee se sitten niin. Sitten sä voit kyllä tehdä sen uudestaan muutaman viikon päästä. Ja sitten se kolmas kohta.
joka ehkä näistä se niin kuin tärkein on se, että sit myös sen kokeilun jälkeen mitataan, mittaroidaan, pohditaan, miten se kokeilu onnistui. Tai epäonnistuu se kokeilu, mutta vaikka se kokeilu itsessään olisi epäonnistunut, niin jotainhan sieltä on aina opittu. Eli tiedetään, mitä lähdetään kokeilemaan. Toteutetaan se kokeilu nopeasti, pienesti, silloin alku ja loppu. Ja sitten sen jälkeen mittaroidaan, miten onnistuttiin ja muutetaan toimintaa sen pohjalta. Hyvä. No, miten jos mietitään nyt sitten julkishallintoa, niin mitä hyötyä kokeiluista nyt erityisesti voi olla julkishallinnossa? No varmasti yksi on tämä jo äsken mainittu, että tämän päivän haasteet ei enää sujahda yhden toimialan alle tai toimintakentän alle, yhden ministeriön, yhden viraston toimikentän alle, niin kokeiluilla voidaan varmasti niin kuin rikkoa siloja ja raja-aitoja julkishallinnon sisällä ja sitä kautta luoda enemmän yhteistyötä. No, sen lisäksi ehkä sellainen usein nähtykin hyöty, varsinkin julkishallinnolla, on se, että konkretialla ja käytännön kokeiluilla monimutkaisista asioista pystytään tekemään käsin koskettelevia, ymmärrettäviä. Se, että jos joku asia on kuvattu meillä täällä julkisella puolella usein vähintään 100 sivun mustaa tekstiä valkoisella paperilla olevilla brujuilla versus se, että se viedään käytäntöön ja näytetään, miten se käytännössä toimii, niin pystytään vaikeista monimutkaisista asioista luomaan käsin kosketeltavia, helposti ymmärrettäviä ja sitä kautta luomaan yhteistä kieltä niistä asioista ja keskustelemaan jälleen kerran eri virastoja, mutta miksei myös yksityisen, julkisen, kolmannen sektorin välillä. Ja sitten samaan hengenvetoon, ehkä myös tietyllä tavalla niin kuin demokratian välineen osallistamaan entistä paremmin kansalaisia. Yrityksen kulttuuri ja yrityksille on arkipäivää tehdä asioita asiakkaiden kanssa ja ymmärtää asiakasta paremmin. Kokeilut voisivat olla myös työkalu meille julkishallintoon ymmärtää yksilöitä, kansalaisia, meidän asiakkaitamme entistä paremmin. Okei. No mitä jos olisit itse nyt tämmöinen organisaation johtaja ja haluaisit ehkä kehittää kokeilukulttuuria omassa organisaatiossa tai jopa organisaation rajojen yli, niin olisiko sinulla siihen jotain vinkkejä tai ideoita, miten sä itse tekisit sitä? No ehkä ne on tällaisia tämän päivän johtamiskulttuurin kuumia juttuja kuin luoda vapautta, antaa tilaa, antaa vastuu alas, antaa vapautta ja vastuuta tehdä. Mutta sen lisäksi ehkä sellainen laajemminkin kuva organisaatioissa, niin yhteiskunnassa kokeilukulttuurin kannalta olisi hirveän tärkeä sallia epäonnistumista. Eli ehkä jopa jos kääntää toisinpäin, niin ei vain sallia, mutta myös juhlia epäonnistumisia. Eli se että kun me joku asiat viedään nopeasti käytäntöön ja epäonnistutaan niiden asioiden kanssa mieluummin pienesti, kun tehdä niitä heti alusta asti hirveän suurella tai isolla skaalalla, niin mehän ollaan silloin vältetty isommalta haitalta, kun ne epäonnistumiset tapahtuu pienissä kokeiluissa. Ja usein hyvät kokeilut, varsinkin julkishallinnon puolella, jää tekemättä epäonnistumisen pelosta siitä, että leimataan epäonnistuneeksi tai se on sitten sen uran loppu, jos tässä asiassa epäonnistunut, että tämä on pakko mennä maaliin. Antaa tilaa tehdä. Parhaat kokeiluthan syntyy sieltä mahdollisimman läheltä käytäntöön, eli klassinen bottom up, eli antaa sitä vastuuta valtaa sinne alas ja sitten sallia epäonnistumista. Siinä ne olisi varmaan tärkeimmät. Hyvä. No sano tähän loppuun sitten vielä, kun olet tämmöinen kokeiluhörhö, niin mikä on nyt sitten kokeilujen tämmöinen kuuma juttu just nyt? En tiedä kokeilujen kuuma juttu, mutta ehkä sellainen, mihin meidän nyt tulisi jälleen kerran varsinkin julkishallinnossa kiinnittää niin kuin huomattavan paljon nyt huomiota on se, että miten me näistä meidän kokeiluista, miten me niitä kokeiluja mitataan. Eli minusta niin kuin päivä päivältä se tulee parempia kokeilemaan. Tehdään parempia kokeiluja ja enemmän kokeiluja, mutta usein sanotaan, että kokeilu on epäonnistunut vaan, jos siitä ei opita mitään. Mut mun mielestä itse asiassa sen päälle pitäisi vetää ruksit ja sanoa, että kokeilu on epäonnistunut, jos ne opit ei johda johonkin muutokseen. Eli meidän pitäisi entistä enemmän miettiä, miten me niistä kokeiluista ja käytännön eksperimenteillä saatua tietoa käytetään politiikan teossa, johtamisessa, organisaation muuttamisessa, et cetera. Niissä kehitysprosesseissa, joiden osana ne kokeilut on tehty. Ja sitten, jotta se menisi mahdollisimman monimutkaiseksi vielä, niin sen lisäksi miettii, miten me sitä kokeiluilla kerättyä tietoa yhdistetään muuhun tietoon, joita meillä on, tutkimustietoon, ennakointitietoon, et cetera.
Eli kiinnittää huomiota siihen niin kuin kolmanteen steppiin. Kun ne kokeilut on tehty, niin miten sieltä kerätään tietoa ja miten se tieto laitetaan osaksi päätöksentekoa ja pidempiä ja laajempia kehitysprosesseja. Joo, kuulostaa fiksulta. Hyvä, hei. Kiitos Kalle Nieminen, kokeiluhörhö.